Kun se kuuleva palohälytyksen, pelastustiimi pysyy rauhallisena ja tyynenä. Jos olet jumissa, huuda heille, he tulevat auttamaan sinua. Palomies Sami on matkalla pelastusryhmän kanssa. Sami pelastaa päivän pelastusryhmän kanssa, koska he ovat rohkeita ytimeen asti. He ovat sankarit naapurissa, jos on ongelmia, he ovat paikalla. Maan alla tai ilmassa. Palomies Sami ja koko miehistö, he tulevat pelastamaan sinun. Palomies Sami on matkalla pelastusryhmän kanssa. Sami pelastaa päivän pelastusryhmän kanssa, koska he ovat rohkeita ytimeen asti. He ovat sankarit naapurissa. Palomies Sami on matkalla pelastusryhmän kanssa. Sami aikoo pelastaa päivän pelastusryhmän kanssa, koska he ovat rohkeita ytimeen asti. He ovat sankarit seuraavat